Taas on rakasta naapuri Jukka. Jukalle kiitos. Rescue Rangers oli taas. Mä nyt oikeesti niin tuli Puskaradiossa ilmaiseksi veneen, niin mä ajattelin, että mä tein semmoista viikinkin aiheeseen niin tuolta ruokapöydän yhteen paikkaan ja tälleen näin ikään. Sä paljastat, se on helmiä toiselle naapurille kiitos, että lainasi pakettiauto. Vesalle kiitos. Mutta ei Jeesus! Tämähän on niinku helmi. Eihän tätä nyt voi niinku hylätä yhtään minnekään. Ja minä vähän kameran toisinpäin ja jatketaan toisella videolla. Tämmönen vene, kuule, paikka Suomihista, lohen sulju, kuule, haisse. Onhan siinä. Siihen kuule vaan tervat, kuule, pintaa. Ja on peräevet aivan ilmanen. Ja siis kahtokkaa. Herra Jeesus, täällä on perälauvat ja kaikki, niin tämmöisestä kukkaruukku, kuule. Sisältä on ihan hyvää ja sanoi, että hänellä oli jäänyt tuo projekti kesken. Täällä on pohjavaneri vähän hapaantunut tuolta. Noin, niin kuin näkyy tuolta. Niin. Vasta tänä keväänä, kun se korjasi yhden venne, niin minä uskon, että minä pystyn tähän. Tästä tulee, kuule, kaarien kulkijat vierailuvene, kuule. Kyllä minä tämän laitan, kuule, kuntoon. Eihän tämmöistä kahtokkepuut on niin hyvät tieltä kaikki. Ja kölipuut on mulla tuolla kyyvissä ja muuta, niin ne on sillä irrotettu, että saapi sen vanerin laitettu. Että pikkusen niin kuin tuossakin näkyy, niin kuparina on ollut vaan kylykki ja vähän uretaniliima, niin on kevyt ja tuolla on se hapaantunut sieltä. Annahan kun minä ihan syrjälleen tämä helme. Kölipu on ehjä kuule ja kaikki, niin se oli luojan lykky, että oli niin köyhä ja joudun korjaamaan entisin, kun minä tajuan, että eihän tämä ole jumakauta kuin 3-4 päivän homma. Ja sitten annetaan tuonne vähän kuule damiskuukkelia ja vähän tervaa ja just sopivasti sattuu hellikkelit ja tuulee. Niin onhan siinä pikkunen savottava. Jos ilmaiseksi saan ja jos minä näkisin, että tässä horsmaa kasvas, niin kyllä kasvas minun nippersereistä. Kyllähän tämmönen ja sisältä aivan helmi. Niin kyllä on pakko sanoa, että hei, tästä kukkarukkua tulee ja jos tulee, niin minä luppasin sulle kilon salaattia. Mitä ei tule tapahtumaan. Kyllä se pitää beli olla ja kyllä tämä pelastetaan tämä homma. Ai herran jumala. Tätä on paljon lyhyempi kuin tämä on semmoinen pikkunäppärä silloin kun ei ole kalustoa ja 2 ihmisellä mennä ja leveät teliot ja voi herran lettäni. Oi, melkein sydän kohtas tulla kun mennä vaan tää kukkopenkiksi meinasivat. Ei, ja myyjä oli oikein mukava ja hän sanoi, että hänellä tuli joku este ja aika katkos, että vielä on yksi suudesta oikeeta venevaneria, niin mulla on palaset kaikki, mulla on kuparanaula kuule tuossa, niin tiedättekö mitä ADHD-mies teki? No hommas itselleen tässä projektin lisäksi. Tuohonkin saa ovi auki, mutta se ei liity millään tavalla tähän veneeseen eikä tennikseen, mutta siitä huolimatta tästä tehdään ehjäkalu. Se on minun, forever. Sen verran kun poika muuttaa tänne minun luokse asumaan, niin tässä on pojalle tervetuliaislahja, mutta taidanpa korjata pojan kanssa tämä yhdessä. Se on sille sitten ikuinen ja muista. Forever. Kyllä aivan helmi. Et todellakaan ole kutkaruukku. You are mine. Elikäs. Siitä me lähtemme. Katsotaan, missä oli viimeinen poikkipuu. Tuosta. Lähdetään tuosta. Loppupa sitä saadaan kolutakin sitten jossakin vaiheessa pois. Katsotaan tuolta suunnasta. Mitäs täällä meni ilmoille? Kato taas. Joo, tiedän, pitäisi mikki hommata, mutta ei oo tullut hommattua.
siitä lähdemme rakentelemaan. Hyvä siitä tullo, uskokke. Minä otan sitä taitteellista puolta, minä tähän koristeita ja kaikkia. Minä tän tästä Hoplop ja Elton John, Nicki Miamia ja vähän Van Damme, mutta takaa ja alle viivaa, että kun tämä on valmis, niin ei tätä ilkiä myy. Paljon villeä ideaa, se on ADHD hyviä puolia. Välillä on niitä huonojakin puolia. Tästä tulee hyvä. Uskokin. Tässähän nyt on, niin minä haluan tämä reparikoha keskelle tätä mikä tämä nyt nimi on? Keskituki, mikäli olokko. Ei sillä niin väliä nyt korjataan. Ja haluan tuohon merkiksi, niin että minä liian pitkälle. Tulee hyvää korjaus, niin tuumailin tuohon porata reijät. Tämä lankku nyt minkä vaihe. Vaiheni poraan tuohon reijät näin. Niin tiedätte, minne asti mennään. Ei mene liian pitkä. Vaikea korjata sitä. Eilen erotin sitähän minäkin. Nyt on ylös toinen. Siihen puoli hyvä lyödä kiinni. Betonilimmaa. Näin meillä. Ja eihän tämä tavallaan sisäpuolelta, että vähän on niinku helkutin hyvä. Tämmönen vene on hyvä, kato, niin ei tuu kuuma, kato. Eskimo-käännöksenkin tekee, niin menee nurin, kato, niin voi vaihtaa tuosta rausta, niin ei lähde henki. No ei. Pelle on pelle. Katso menen toisella puolella tänään. No niin. Nyt minä tiedän, että en mene liian pitkälle tuolta. Tuossa otan puolelle puulle ja sitten sen jälkeen niin hakkaan tuolta sisäpuolelta nuo kuparinaulat läpi ja vähän piheillä pois ja nyt sovitan vaneeri ja laitan nämä poikkituot sitten sinne ja naputellaan kiinni. Otetaan tuolta köli alta täältä kaikki paska pois. Naputellaan sinne kuparinaulla. Tää vähän kimaa. Kyllä. Siinä projekti vaan pikkuhiljaa etenee. Valitettavasti joudun tältä päivältä lopettaa homman, kun Rovaniemeltä pitää käydä hakemaan monitekkumileikkurin teriät. Saan tuosta nätisti ja saan tuolta koperettua nuo. Sitten poikkitukien mukaan niin mitoitellaan, mihin tämä vaneri riittää. Eli se tullaan tähän näin nyt. Sitten katsotaan täältä vastakappale, niin mulla riittää vaneri tähän rakkoon näin ikään. Niin sitten katsotaan täältä kohta, niin eli tuohon puolelle puulle. Jääkkä se naulataan tänne, nämä siistitään täältä. Tämä nyt ei ole täältä tämä nyt ei ole hapaa, mutta tuon saisi viilulla, mutta tämä soitto veneenvaneria ehtiisi liikkeestä. Ja levettään kerralla uuteen uskot. Tehdään perhana kunnolla. Se on helekutin hyvä, kun on köyhä kuin kirkonrotta, niin opetellaan tätä käentähtiä. Aina minä olen tykännyt vasarakeessa olla, mutta tuo oli haastettu toinen vene. Tuolla on tullut toinen vene. Niin itse asiassa taianpa vetää sen näytille, niin että minkälainen siitä tuli. Sillä tänä vuonna Kojamo otettiin, mutta tällä on kuule varmasti otettu ja tässä haissee sulujo. Vaikka on kuivunut kuule varmaan 10 vuotta sillä tallin takana, niin haissee ihan selvä kala. Niin se haissee tuossa. Taianpa hakkasin tuolta, pitää tän näköinen muutenkin puhuttamassa. Vai mitä Lotta? Toinen koira halusi sisään, kun oli semmonen helle ja sinä myyrän syöjä siellä. Nyt oot mennyt viereltä puolen toloppa. Tulepa pois. Tulepa tänne, Fani. Tulepa tänne. Menepä sinne, niin siitä. Koirilla pitää olla tämmönen kuuma on. Näillä on, kato, uima-altta. Ite teet porreet sinne. Niin tiet. Se menee, minkä lupasin näytille tuun. Siinä on sponsoreiden merkit kylässä ja
Alatalon Matilta asti aikoinaan. Sanoi, että hyvä, että meni jollekin tutulle. Se tervattiin ulkopuolelta tänä vuonna ja tuossa on tuo minun profiili, millä mä tehdään TikTokin eräjuttuja. On se vähän paskanen. Menisin unohtaa tästä kokonaan videosta, kun lupasin esille vielä. Siinä veettiin tuolla marjavärillä nuo sisäätelyt ja airot arttiin. Mulla on ollut mukana sitten, tässä M-Jaksi on toinen sponsori ja sitten Laplat Motor Service ja Poimu on ja eräpussi. Sitten on häsävaappu ja sitten on seniori. Semmoinen minä tein. Lupasin teille näyttää. Tämmönen ankkuri nyt yksi ollessa kato puottu tuolta, niin tullaan väkipyörälle ja pojat tuommoinen akseliin pätkä. Tämmönen vene. Tällä twistillä lyyvää. Siinä on sitten Hondan perämoottori. Näillä me mennään ja M-Jaksi ohjelle ja muita. Niin tämmönen on tämä vene. Tässä niin kun mulla on apuna ollut, minä aikaisemmin ensimmäisenkin veneen korjaajalle, niin M-Jats Lovisa ollut meikäläisen mentorina, että siellä semmoisen miehen totvaisen kuin Syrjäsen Markku, niin kyllä jos on ongelmia, niin ei kun M-Jaksin puhelu, mutta mieluummin viettä sen veneen, niin ei tarvitse puhelua. Kättävä viettä ja haittaa sitten kunnossa pois, että tuo firma M-Jats Lovisa, niin asiakaspalvelu, neuvominen ja en tiedä mikä minussa niissä kiehtoo, vaan on nimittäin minun elämästä tehneet helppoa neuvoa ja kaikin puolin, että joka ihminen niin veneet talvisäilytyksen M-Jats Lovisalle ja korjaukset ja siellä hoittuu homma kuin homma ja kyllä ne pojat on siinä aatelihommia, veneiden korjauksessa, huollossa, pesussa, säilytyksessä, niin kaikki nostetta, kaikki venneet ja kaikki niin huolehittaa, ne on kuin perheenjäseniä ja sen kyllä huomaa sitä porukasta, että iso kiitos sinne ja sepä siitä. Ja nyt tähän pojat neuvoo, että tästä otamme tuon kato tuon loheen. Tämä on hyvä. Minä en kehto pätkeen, niin tuosta vean sirmelillä halakin ja me irrotan nämä vielä tuosta tieltä, niin tänään lyydän tuohon sitten uretaaniliimat ja mitoitetaan siihen tuommoinen lankunpalainen saman paksunen tehdään sirmelillä ja ruuvataan kiinni ja tuohon puolelle puulle tuli pojilta kuule neuvot, niin tuohon ja se on helppo liittää tuo vanerinpala, mikä on nyt tuolla maassa ja tänne pitää tehdä pikku jatko. Se tuolta puolelta puolelle kiinni ja kuparinaulat siltä pois ja näillä me kuule mennään. Ja virallinen valvoja. Puretko, jos sen teen niin kuin Jaksin pojat sanoo. Siellä pystykorva kahtella tallelua. On tällä sivuprojekti menossa. Ei liity venerakennuksiin mihinkään, mutta siellä on pian keitto menossa. Siitä pitää vähän korista. Lyhymä vähän veneen keullaan. Lyhymä olla semmonen sarvipia siinä. Näin on ja tästä me lähdetään liikenteessä. Joo. Etsimme ruuveja. No saadaan tämä tästä tieltä pois. Saadaan tämä hapanlankku pois sieltä. Siitä se pitäisi lähteä. Näkyykö sitä niin siitä? Kato. Mennäänkö meitä kuljuille? Antaa siihen vähän vänkää. Vänkää. Meiltähän tämä kääpi. Lähteehän se noin. Se lähtee noin. Jos ei lähde isompi lekaa. Se toimii ainakin metallihommissa. Tää isompi lekaa on parempi tulos. Ja minne laitoin renkkaan puhkoja. ADHD jonnekin. Sieltä se löytyy autorenkkasta. Ei se sen kummempi homma. Noniin. Sinäkö sillä jyrsit sitä koivua? Se vet minun pallinkin. Oot sinä hippetosi. Kyllä eilen yllätti, että Keelin terrieri nouti metton siipeäveistä.
elämä aina yllättää. Ei haittaa tuota yhtään. Vaikka semmoista sorsakoira tuli. Pystykorva jo ilmoittaa ilmassa olevan. Tai ei ilmassa olevaa sorsaa, vaan se kyllä ilmoittaa, jotta kun se laskeutuu, että sinä olet siinä. Jos sinä olisit semmonen hiljainen. En ole nähnyt ikinä keerniä, joka metsästää. Nyt minä sen näen. Tänään soitin puhelun ja sanoin, että ne on pojat meillä tällä innokas alokas. Siitäkin on itse asiassa tällä YouTuberossa video. Tänään laitoin sen. Kyllä mä tästä venetteen. No sisältä kuule tämä. Ymmärrä miksi näitä passamittoja edes myyvää, mutta se on nyt siinä. No siinä on taas ruuvi. No 2 senttiä tuosta ei lähe. Vanhoja ruuvi. Kiitoksia. Se ei mennyt autorenkaassa. Minä mä makitan niin vehken. Tykkään sillä siitä, että makiton vehkeessä on semmonen hienous niitä löttöä ympäri Suomea. Se meni poikki. No se on. Tuo mennään jopa ohi sen. Noin. Juu. Minä on pieni videotaamanpaa. Sinä siellä, niin tuolla on sulle vesikuppi, mennä siihen suuntaan. On hellettä ja kaikkea on. Näin meille, tuon venneen kääntyi. Katsotaan sillä Ei sillä laittaa TikTok-video. En tiedä vielä laitanko. En jouda sinne seurustelemaan. On perkele töissä nyt. Mä näytän. No niin. Kyllä. Minä hiukan taltalla taputan. Ui. Katso, se lähti siltä. Mutta se on monitoimillekkyristä metallikärki. Minä kyllä hyviä tämä. Tommosilla olisi hyviä se lähtee. Noniin. Selvittämissä on mikä kiinni. Ahaa. Luvettu perään. No näin on. Ahaa. Me tehdä semmos, jos on kerta lovettu, niin melkeinpä katkaisen tuosta ja tuo on muutenkin tuolle lohkin, niin minä lyön siihen sitten vahvikepalat molemmin puolin. Niin minä tiedän. Tuollakin sirkkeli karkas liian syvälle, kun ei älypää tajunnut. Tuohon tehdään viiva ja lyön poikkislyvä tukijutut sinne. Joo, näin mä teen. Kyllähän mä niin tehdään. Tää on tosta paljon yli paksuutta. Mä annasin tuon. Kokkeillaan tuo. No.
Sama. No. Jeesus kiittää. Ja. Sinä olet ykkönen, ylä, ykkönen, ala. Sinä olet kakkonen, ylä, kakkonen, ala. Näin. Miksi tein noin? Minä olen niin tyhmä, että minä laitan ne muuten vähän. Tuosta pari, ei nari, piiriä pani. No. Sieltä on kiinni. Ei pidä mitään. Mullapa on tähänkin ratkaisu. Olenpa minä niin hieno mies. Se on tuossa. 69 € maksanut. Tämä kärkisä. Siellä lukee metalli. Osautellaan sinne vähän niinku Elton Johnia ja Nicki Minajia. Hiukan lyhyen Jack Russellia ja Elton Johnia. Ahaa, sieltä se löytyy. No niin, irtosihan se. Irtohan se, kun antoi vähän volyymia. Kun parnaula, niin se nyt paljon vaan. Sitten no niin. No. Se on luojan lykky, että on niin köyhä kuin kirkonrottaja. Ulosottomies pitää huolen siitä, että on korjaushimoja. Näin! Nuo naputellaan tuolta pois. Hemmettiin. Hemmettiin. Joo. Nyt on piirrosta aika. Hetken tauko ja valmistus. Joo. No niin, YouTube-ihmiset. Mulla on GoPro, miten tässä pitää. No niin, otetaan tuo mitta. Jaha. Jaha. 8,6. 8,6. Kyllä sinne 8,6, joo. Kato. Hyvän kokoinen mitti. En löytänyt 50 metrin mitti. 8,6. Mene sinä saatana mäkäränä helvettiin. Tuolta. Noin. Siitä piirrämä viivan. Viivan. Mä ADHD-töitä teen. Kaikki on kesken, en tiedä minne meen. Tänään etsin vasaraa. Eipäs se otetaan sitten pois. Siinähän on nyt se viiva. Kyllä. Sen snataamme pois. Toiselle puolelle. Jaha, vai niin. Kyllä. Täälläkin vissiin sama. Käsipiste. Halleluja. Ei se haittaa meitä. No 8,6 on that's it. 8,6. Missä on mitta? Sano ADHD. Missä on mitta? Sano ADHD. Missä on vasara? Missä on vasara? Joo. Tuolta otamme sen mitä. Tuossa on jollain. Sirmeni vähän liveen. Noin. Jatko tulloo tuon. Noin, minä tiedän. Kyllä. Jep.
Jep, semmonen pala pois. Sehän ensin se siihen. No se on sinne vähän pitempi. Nyt sinä olet puolella puulla. Kyllä. Otamme täältä tällaisen pienen työkalun. Noin. Elikkäs se on noin sentti tuosta, niin se on pohjassa. Kyllä. Jees. No niin, mä taltan ja vasaran. Mä näitä töitä teen. Köyhä on ja korjailen. Ei lähtenyt TikTok-urani. Niin loisto, varaa ostaa uusi vene. Ei lähtenyt. Olen 3 vuotta tehnyt TikTokissa 20 €. Sponsoreilla hiukan sanoi helpotusta. Joo. Tämä on oikein hyvä, ellei täydellinen. No niin. Sinä näytät sua. Kato. No miten syvälle mä töön? Kato. Jaha. Vai niin? Jaha. Tästä näytti. Kato. Jaha. Teemme sinne pienen puupalan sitten. Retaanilla kiinni. Tämmösen pois. Se meni sitten ensimmäisen. Siellä on vähän mätsyä, niin otetaan pois. No se sitä meneekin. Lähtee sinne puupalaan. Joo. Nyt alkaa kovettua. Vai niin? Jaa. Vai niin? Joo. Ja tuosta tuo pohjapala pois. Ja papadapara. Entisiä vähän liimoja pois. Hyvin irti. Noin. Tossa näkyy tuo kölin jälki. Siitä puolilta puin. Tuo vaneri vielä poistusta. Noin. Ehkä tuonne. No. Näin myöten.
ottaa sitten vähän varovaisemmin, kun se menee 2 senttiä tuohon päälle. No niin. Kyllä vain. Ammattimi. Toinen puoli sitten. Juba juu. Miten pitkältä sinä olit mätää? Tuo vopi polttaa. Kyllä sinä sieltä kova olet. Ihan siihen pieni pala. Kyllä. Hetken tauko tästä YouTubesta. No niin, YouTuber-ihmiset. Tässähän tämä on. Viivat on piirretty ja muuta, niin vedästän tuo vaan helkuttiin tuosta ja taittaa ottaa tuosta vähäksi matkoa käsisirmeli käyttää. Tai pitäis nyt ottaa. Nyt on toivo, ettei osu naulle. Oli hyvä terä, ei ole enää sitten. No. Sirveliin sopi tämä mitaa hyvästi. Ottaminen ja tuonne noin. Mutta mittasit. Noin. Sehän meille riittää. Ja Jeesus kuittaa. Jeesus kuittaa, niin minäkin. Hei, mä hiitta. No koita nyt mä. No niin. Näin meillä. Mitä sillä tapahtuu? Virallinen valvoja. Menee kun mummo lumeen. Siinä onkin naula. Vastaus niin 60 € terään tuohon. Ei tuohon. Tässä on ihan samanlainen iän niin kuin Anopissa. Ihan semmonen ärsyttävä. Ei minun Anopissa ole mitään vikaa, vaan se on ihan paras Anoppi. Ja minä epäilen, että minun Anopillakin on ADHD. On se semmonen seppäkö. Se käypi aina tiellä laittamassa asiat järjestykseen. Minun äitin kanssa. No ei. Kyllä. Lähetään sinä sieltä. Oi. Kato. Nyt on tehty tuhoamaan. Mulla on. No. Mulla on vielä toinen projekti mennessä samaa. ADHD-mies ja ADHD-mies 10 projektia.
10 projektia. Täällä on 1 000 000 projekti. Minä keittelen tiellä päitä. Uutten työpaikkan koristet. Siellä on hirveä ja muuta. Nämä hyvästikin nämä vanhat veneosat. Niin tänne näin podan lämmin. Tunkki teki köyhä, kato niin vanha paisuntasäiliö, kun hajosi muovin. Piti ja mitä viralliset valvojat? Sulla on allaspileet siellä ja toisella on siellä luu. Kyllä. Näin meillä. Eipä se auta kun siistiä tuo reuna. Ei ne ookin muu auta. Ei se auta kun siistiä se reuna. Pystytään mitottaa tuosta lauta. Haeta leksi. Kun siellä voi olla niitä seireenejä. Seireenit kuule ja eihän se uskalla kuule. Oh herra jumala. Ei uskalla. Tiellä kori. Naapuri Jukka. Se on minua auttanut enemmän kuin kerran. Ainakin 2 kertaa. Ainakin 2 kertaa Jukka auttanut. Tässä loppuu aika tehdä näitä juttuja, kun minun uusi työ alkaa, mikä on salaisuus. Ja Jukka on hiljaa siinä. Sitten se ottaa kaamoksen ajas hiljetä vähän. TikTokki. Minä en. No ei se TikTokki hiljene. Toktikki ei hiljene. Joo. Tuohon tämä vaan. Joo, se on hyvä. Perhänä. Joo. Joopa joo. Katsellaanhan sitä sitten kun on sen aika. Jaha. Katsotaan onnistuu kikkakolo. Kikkakolo. Mä näitä joskus tehnyt, en tiedä kyllä onnistuuko nyt. Katsotaan onnistuu kikkakolo. Kierre. Lyö vähän tuohon kiinni, niin se vähän toiselle puolelle. Ai, kikkakolo. Saan sen näkyä. No. No. Ruuvin sen verran kiinni, että saan toilta puolelle pois. No. No ja noin remeilillä poikki. Joo. Näitähän voisi naputella tästä. Pois. Tässä ei vaikka tuommoinen tallo taakse, niin ihan jo vanhee. No niin. Minä olen, sinä olet. Noin. Vähän piheillä toisella puolella. Noin. Jeesus tulee, niin minäkin. No niin. Kyllä. Kyllä. Noin. Näin sieltä kannalta. Laittaa metalliterää. Se on kun nämä värikoodit, niin sokeakin näkee. Sininen on metalli. Lyömä nämä muutamat ruuvit täältä pois.
Joo. Ja kuten näette, ADHD on levittänyt kaikki työkalut tänne taas. Elää huuas, oli minä vain. Tuon pakkaan tuon. Olkaa niin. Niin minäkin. Minnekään se loppuun saamme? Tuollahan se. Okei, nyt pitkin. Katsotaan yksi metallipiekki. Ei kun tää ikinä löydy. Ei löydy. Joo, eli se on nyt irrotettu ja käännän toisinpäin, otan nuo ruuvit pois ja nämä pois. Sitten minä mitoitan tuohon tuo. Kyllä, ja jehoi. Tää lohen määrää, suljun hajua. Ei. Näin on. Tuota. Tästähän tulee lohivene. Minä olin kukkaruvuksi laittamassa nyt tätä, niin minä ajattelin pelastus. Tuoltahan on nyt otettu tehdä tuohon tuo pohjahommelit ja muuta. Ja sen mukaan me teemme sitten. Kyllä. Se on pohja pois, nyt on kääntö ja siistiminen ja ruvetaan sitten mitottamaan tähän tämä kölipalikka. Kyllä se näin on. Sitten joo. Eli käännämme vene. No. Siellä kaatus. Ai, kun lenteli hyvin kaikki. ADHD, kuitta. Koodi. Kyllä, eli siihen ruvetaan laittaa tätä. Vielä nämä natsat nyt pois tuosta. Pois. No niin, täällä ollaan. Otetaan nämä. Kuperin naulat veksi. No. Näin. Oi kun lähti. Oi! Näin meillä. Tuo lähtee. Enää leikit tollaista. Jaha. Nyt saski. No lähti. Lähti. Noin. Hyvä sitä tulee. Tietenkin. No, motivaaks. Onpa se kuule mukava hasaa ja senioria vetää konetta. Tämän jälkeen. Jaha.
Et sinä. Ja alakautta sitten. No. Jeesus kuittaa niin minäkin. Tuo. Kuuma. On nimittäin hellekelejä. 30 paukkua. Just oikea keli tehdä tätä. Nyt kun se sattaa vettä, niin onpa vähän itikon. No niin, nyt on kuparinauloja otettu vähän pois. Tänään on sitten semmonen homma, että tehdään seniorin kanssa yhteistyötä, niin minä teen tänään arvottaa 4 seniorivappua video. Ja ite sopiva laite seniorivapun sivuilta sitten uistimet. On semmosia harrinsormia. Senioreilla vein viime kesänä 2 päivän liveet niin niin 2 päivän 68 harjusta ja 13 taimenta, niin se ei mennyt ihan huonosti. Semmonen on tänään tulossa. Teemme videot. 2 senioria voittaa sanomalla seniori ja jakamalla videon. Ja sitten samoissa arvonnoissa niin parhaasta kalatarinasta, mikä on tapahtunut seniorilla, niin siitä lyvään toiset 2. On parmoja. Äsken yksi haukkas tuosta nyt palasen, niin kuusen latvaan meni rupes heilumaan niin nielässä. Sitten maistui niin pahalle oksentin ja tippui tajukankkala katolta. Mut tästä me jatkamme, että nyt puolelle tehdään tuohon reikin. Tai tuo puolelle tuo jatkos. Tässähän me tehtiin tuohon teljon laittaan tuo reikä, mutta jatkossahan pitää saada tuohon, niin katsomme tuosta paksui. Tuosta on helpompi katsoa. 2,5. 2,5. 1,2. 1,2. Noin. 1. No. On, sillä on varmasti on. Onko sillä kemiläisiä vai sallalaisia, kun nyt haakutu? Ihan sallalaisia tai kemiläisiä? Ei. Sillähän on vaikka minkälaisia rosmoja. Juu. Kokkeilepa tuota toista hitteen. Puuterään. Mulla oli metalliterä. Perk. Joko minä yhden? Joko yksi hävi? Näin. Metalli. On ne kaikki tänne. Hetki jo luulit tässä ADHD kohta. No niin.
Tuolla on semmonen lämmin numero. Joo. TikTokki on painattu samaan. Kahtoo minne, kun minä on semmonen vajaa-älyinen jätkä. Vajaa-älyinen jätkä. Tiedän sen kyllä itsekin. Metalliterää! Tää löytyy ruume. Tylsäsit se mun puuterää, vittu. Helvetti. Vittu saatana! Vittu mulla pallaa käpyyn, vittu lähtö. Lähti! No. Kyllä. Siitäkin kato pehmi. Voi vaan. Näihin kuvin, näihin tunnin. Jatkamme tästä. No niin, nyt päästiin tähän vaiheessa, että palat on vaihdettu. Minä otan täältä nämä mahdolliset tämmöset pois. Mitotan siihen palaa ja tänne vaihdetaan palaa. Sinne laitellaan palaa kanssa. Katsotaan miten pitkälle se on töihin. Tehdään sinne palaa. Tehdään sinne palaa joo. Ensimmäisen. Kun se on liimautunut, niin sen jälkeen liimataan tuohon se tanko. Otetaan nämä tieltä pois. Hiomme vähän hiomakonnella, että lähtee paskat, niin tarttuu liima hyvästikin. Liima hyvästikin. Kyllä se kun tämä tästä korjaa ja tervaa, niin on se ihan kuva siinä. Taas mennä 4-5 vuotta, että heilahtaa. Se on ihan hyvä. On hyvä aina sillä väliä korjata vain. Kyllä ne ajan kanssa mennään.
Tämäkin on ollut ressu alla tietysti jo pihaamalla vuosia, mutta antajalle kiitos, että ei tästä tullut kukkapenkkiä. Sen minä sanon, kun tämä on valmis, niin keltä tämä hain, niin sopi tulla minun kanssa vuorokaudeksi loheen souttu. Loheen souttu. Ihan ilmatteeksi. Itse maksaa luvat, mutta minä annan mahdollisuuden tulla muistojen mielessä tähän näin. Kyllä. Tämä tästä näin pois. Näillä me mennään. Tuosta ollaan jo paljon eteenpäin, että näihin kuviin ja näihin tunneliin. Ves niin mietit, että kerta aloitetaan nyt katsotaan mitä tämän suun alta löytyy. Kun se on siinä jo valmiina. Katsotaan mitä sitä löytyy. Jos sinnekin pitäisi vähän laitella. Tähän nyt parhaa kunnolla kun olen. Päivän siirtyy projektin kesto. Missä se on kiinni? Siinäpä se on meillä. Onko se ruumista? Ei ole kattu. Ottaa se voimalla sieltä sitten. Ja sitten sieltä voimalla. Meillähän on näitä voimatyökaluja. Ei hajoteta. Ei hajoteta. No niin. Mitä sieltä löytyy? Mistä alta löytyy? Katsotaan. Ole. Nyt me uretaan niin. Se on siinä puolella. Tuun tähän ensin se pala. Kato. Sieltäkin kun. Siellä on kyllä vähän pehmeä. Täällä on taas sitten koulu. Aha. Sitten ruvetaankin suunnittelemaan, mikä on kohta. Kohtalo. Kohtalon on aina arvaamaton. Paljon sinä oot leviä. Kyllähän ne menee pitempään taas, kun oltiin suunniteltu, mutta millä nyt on väliä, kun tullaan kontta. Paljon sinä oot leviä. 11,5. Sinä olet siltä ihan hyvä. Tässä keulasta oli loppu ihan hyvä. Oot vaan sitä irronnut. Oot vaan siitä irronnut. Niin. Voi helvetti. Älä kirro vaan siunaa. Minä tietenkin. Jaha. Paljon tämä levii. Mulla on semmoista lankkua. Näin sä autat kun tässä. 14,5. 14,5. 14,5 on paksu sana. 40. No. Valmistus aika kohta siirtyi hiukan, mutta
Tehdään nyt koko palikka. Ja mikään muu ärsytä, kun pitää erottaa tuolta pois. Oikein niin kellit. No. Se on sitä elämää. Kyllä, näin mennään. No, kyllä sitä kalua tulee. Onpa hyvä kun vaihtaa. No niin, siinähän hommassa paljastui sitten, että se on mätöä sen verran, niin minä päätin. Vaihdetaan koko keli. No, homman nimihan on se. Mä vedän nyt tosta poikki. Noin. Noin, ja sitten viistetään täältä tää pää näin sitten, että mä vaihan tän koko keskiosan. Ja mun pitää nyt nakutella, ruuvit ei lähde porakoneella pois, niin mä vedän tosta sirkkeliltä uraa. Ja sen jälkeen kun se on tehty, niin mä hakkaan täältä nämä pois sitten. Nämä pois ja koitan mahdollisimman hellästi ottaa tuon vanhan vanerin, jotta se ei siitä vaurioidu. Mutta siihen vaihdetaan nyt 17 sentin pätkä ja tääkin on täältä hapaan, niin ei me sitä jätetä, niin jätetään tähän asti nyt poikki ja sitten viistetään ja kolutaan. Joo, voi irrottaa tämänkin tästä. Että näin. Tuli vähän astetta isompi homma, mutta minä olen luvannut pelastaa sinut, baby. Se nimi on Baby. Ja tämä nyt pelastetaan. Ei sille voi minkkiä. Siellä nyt ruvetaan vetelemään. Se on that's it. Tee kunnolla tai ei. Tehdä ollenkaan. Niin sanottiin mulle. Se on niin. Tämä tehdään niinku suomalainen superhitsari. Ei lähdetä Ruotsin linjaan. Tiedättekö mitä ruotsalaiset puikkohitsarit hitsaa? Nahkapuikolla tosiaan persiin. Tuo tapahtui aikoina Ruotsissa oikeesti, kun kinasteltiin ruotsalaisten hitsareiden kanssa. Niin kaveri osasi sen verran Kalle Kustaa kieltä, niin se sanoi niille ruotsalaisille. Niin sitten me köytettiin toisillemme pari viikkoa. Mut niin se vaan menee. Nyt otetaan tuossa syvyyshommia. Ottaa sen. Noin, nyt se on hyvä. Sitten lyydään tieltä tuo talla kohille. En minä No, lähdetään tuolta suunnasta. Niinhän se pitää tehdä. Pystyt sä pukuulla? Siitä mä lähdettiin. Tää se erää siihen kohille. No minä vetäsen tuosta perältä reunalta lähtee. No. Urpoja. Joo, kyllä näin. Se on mukava hyvistä iteksi. Kaikkein parhaat jutut. Kun nauraa niille, niin silloin ollaan tavoitteessa. Siitä lähdette. No, lähti vähän liikkeelle. No, ei se mitään. Siirrämme vähän Ei se onnistu, kun se ei edellinenkään ihminen sitä okkisi sen mittaan kanssa. Vähän on semmonen työasento on vähän semmonen pulun. Nyt näyttää paljon paremmin. No. Ei tämmöstä voi jättää, kun siellä houvaisit. Kyllä se näin tehtiin. Sanon nyt, että sulla on Jeesus. Vielä sillä on 3 vuotta. Kato, koira otti varmaan poroajon. On märkkää puuta, kun meidän vaan tukehtua tämä systeemi. Ei mitään, niin jatketaan tästä ja minä vedän tuonne Viettyyn asti, niin lyydään siihen taaku, miten sitä vinguttaa. Siellä menee korvat, niin palataan astialle, kun ollaan siinä asti. Nyt päästiin siihen vaiheeseen, että venehän tulee, kun ei kaaret paikalla, niin kuten näkyy se lyhistyy. Vaan nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että entinen kyli puotetaan noin pois. Noin. Siellähän oli kato sitä häpääntä. No otamme sen pois. Enempää en pura, että tai niinku nyt kannetaan tämä tästä. Kato, siellä olisi ollut.
Siinä olisi ollut kuule parin vuoden päästä niin taas meillä ongelma. Mutta otetaan ongelma pois. Kato, sillä ihan hapaan. Sähän meinasit, että voisin vetänyt sähköhöylällä tuosta, vaan eihän se. Minä pelastan sinut. Sä et päässyt kuule. Et on pöydän päässyt kuule vesiin, kuule vuostolokkoon. Minä loppat, sinä pääset minun kanssa. Lähden emännän kanssa vielä ensi reissulle, niin se on varmaan, että kaaslikossa suhis. Emännä tuonne keulla ja vettä matka, koska se semmoset titanikit, kun tullaan sitä ylhäältä alas. Tai kattilaa, koska se. Oohan niitä kuule. Kyllä ne kahtosta, kun lähden vielä Jauhokoskelta tulemaan. Emännän kanssa seisottaan keulassa ja luotetaan hyvään venneeseen, kun Lappian lohen koski tulla alas. Seis teisten molemmat ja ilman liimejä. No ei, sitä ei kuule uskalla sanoa. Se ottaisi olla tämä titani. Se on kyllä semmonen koski, että kun siihen mennä, niin sillä on niin isot kojonesit, että joutais siitossonneksi johonkin jollekin tilalle. Ei mitään. Minä nyt räpsyttelen tästä tämän kölin pois. Sitten siistin tuon. Piirren leivinpaperille tämän, minkä muotoinen tämä. Molemmista päästä leikkautan koko levyen lankuun. Ja siirrän tämän sitten tämän kuvaan sinne. Näin me tehdään. Ja tämä sitten viistettä tuosta nelivitosset häviää tuokin tuosta pois. Sama homma täällä. Näillä mennään. Jatketaan. Täällä on entisen kölin reuna irrotus, kun se näkyy ne ruuvit ja ei mitään mahdollista, kun ne lähtee niillä pois. Sitten mä tuosta katkoin tuohon pienenä palaa, sinne lähtee sitten helposti taittamalla paremmin. Ja täällä mennään näitä lohkoja ja tehdään tonne loppuun asti. Puolelle puolet tuota. Kyllä me tähän vahvikkeetteen vielä. Liitoshommeli. Tuossa otin puhelun M-jaksille ja kysyin neuvoa ja pojat on neuvoa. Näillä mennään. Nyt minä otan sitten näillä peheillä näitä palasia pois. No, näin mennään. Ja tämä jatkuu niin pitkä kuin mä oon tehnyt. Sitten ruvetaan mitoittamaan ja otan tuosta vielä ja kato mitä tämä sliipi alla on. Näyttää vähän tuolla heiluu, niin minä sinut korjaan, BB. Kyllä. Näin mennään. Noin. Siitä se lähtee. Ota varma. Sitten se reuna menee tuolta tuonne taakse, niin tuosta vaan ruuvien välistä. Ai kun voi. Aha. Se oli tarve käyttää tätä. Joo. Ja se sieltä lähtee. No. Sieltä se lähtee. Hitaasti, mutta varmasti. Se lähtee sieltä pois. Tänään jatketaan tässä, niin näin. Sieltä se lähtee pois. Kyllä. Pikkuhiljaa. Tuohan on niin. Kannat on mennyt eikä pyöri, niin ne vettää toiselta puolella läpi. Ne vielä seuraavat ruvet sammoihin reikki. Ne on vähän paksummat mitä nämä on. Sitten reunat lyövän kuparinaulun. Näin me tee. Ja hetki menee taput. Ei tämä nyt pahaa otellaan tässä vaiheessa tänne alla.
Luukasin tästä tää ensimmäinen osa lähti mulle vähän GoProlle tavaan. Tämä lähtee tänä iltana julkaisussa. YouTube. Lähetän entiselle omistajalle linkin, että saapi projektia seurata. Hän olivat innoissaan kaikki, että lyvää jatkoja. Jos minä on siellä mollannut, että kukkaruukuksi ehdottivat, niin ne ajatteli, ettei löydy semmoista ihmistä, joka sen tekisi, että sääli olisi ollut. Ja olivat erittäin onnellisia ja pysyvät kuvan laittaa, kun minä muutinkin mieleni, että tästä ei tullut viikinkipöyttää eikä kukkaruukkua, vaan leide lähtee takaisin vesilleen. Se korjataan nyt, se on päätetty. Jos en korjaa, niin me luppaan syvän live-lähetyksestä hatullisen omaa paska. Sillä, että se vielä höyryy. Yksi lämmin ruokapäivä. Se korjataan ja se on päätetty. Ennen minä en lepää. Kyllä tälleenkin. Tullaan ne sieltä, kun minä olen niin päättänyt. No otetaan ne, mitkä lähtee. Keksitään joku ratkaisu. Tai olla niin kierro jätkät nämä entiset reijät, mitkä on. Minä poraan niihin reijät. Eipä sitä oikein pysty sitä äkkiä tekemään. Tai pystyy. Me vielä tuosta keskeltä uusista reistä ja me poraan näihin kaikkeen vinottaan tuohon köliin puutapit ja meidän koko matkalle puutapit näihin entisiin reikkiin. Joo. Saan taas aiheutettu lisää työtä, mutta sitä tehdään sitä lisätystä sitten. Katottaa hylkkäänkö me senkin idea jossain vaiheessa. Katsotaan miten meille siinä asiassa käy. Laittaa tästä nyt mitä lähtee. Kyllä se semmonen homma on melkeinpä tehty. Ei jätetä tuommoisia reikiä. Vielä jos olisi sormella pikkusen. Ai, melkein. Niin, lähtihän se. No vielä puupaikan. Tai ei sille puuta. No. Tekis mieli saattava nopein, että pääsis näihin tervahommiin. Hyvät kelit on sen puun. No näin. Se ihan katon männön on ollut sitä vuodesta Eino Leino ja silloin kun Irvini oli keikolla. No Ryysyrannassa ei varmaan käynyt tämä. Tässä on sormella painanut. Varovasti. Joo. Nylykyt. No, tulee ne siitä. Jaha, videot poikki tässä hetkeksi. Kaivamme tässä. Ruuvit on irrotettu, niin tuosta vaan otetaan nämä vanhat liimat ja silikonit pois. Sen verran on hapaantunut tässä uusköli tehdään, niin tuolla näkyy tuo reikä, niin minä jatkan tuota ihan tuonne huulille asti ja poraan tuonne uuden veenkulkureijään, että näkyy täällä, että on vanerikin vähän, niin otetaan siihen pari senttiä lisää. Joka ikiseen näihin köliin ja näihin väliin tunne uretaniliimat. Se loppuu nyt tämän kiusaaminen. Pitää vielä tuo Otto irti tuolta ja kahtoa missä se on se
Nyt tässä on semmonen ongelma, kun minä ADHD-päässään pyörin, niin minä kadotin porakon. Siinäpä se onkin semmonen seikkailu, kun editään. Kävinköhän minä sisällä välissä? Ehkä se on siellä. Kyllä. Mutta tänään ei tapahdu kyllä muuta, että minä siistin nämä ja kurkistan vielä tuonne alle. Jos kurkista on niin pahtavan kuume ja koiravähtyviä ummos. Mutta tämä on osa 1. Ja projekti jatkuu, että huomenna pitää laittaa auto katsastuskuntoon ja minä jatkan sitten. Niin. Tää laitetaan nyt kuntoon ja tällä mennään, mutta tämä oli jakso 1. Kiitoksia seurasta. Ja kuten näkyy, niin on kuuma. Niin on pakko pelastaa koirat. 30 näyttää mittari. Lapin aurinko. Yötön yö. Se helottaa kohti suoraan taivalta. Niin tässä pitää monta kertaa tänne kun junan tuomana tuli, niin on tehnyt sen virheen, että lähtenyt kalastamaan tai soutamaan. Niin siinähän teillaa itsessä on totuus. Se pitää oppia kaikki kantapien kautta. Kiitoksia teille ja me jatkamme projektia, että olette sinne mukana. Näin on ja en tiedä, mulla on vielä sellainen hyvän tekeväisyystemppaus tässä mielessä, mutta katsotaan ketä saan siihen mukaan ja lähdenkö siihen, mutta idea olisi. Katsotaanhan miten meille käy. Vielähän se piti jatkaa tätä video. Täällä on nämä entiset köliliimat ja muuta. Hyvä nämä vielä. Siistitäänkö se pallolla pois. Sitten lakastahan veneen ja jätetään sitten se vene. Anteeksi, oli tuo päällä. Nämä siistin kaikki nämä entiset liimat ja silikoonit tuosta pois. Sitten lakasen veneen ja sitten se oli siinä. Mutta tämmöisen homman vielä tein niin näyttää vaihevaiheelta, että tässä on nyt apuna M-jaktsia ja sitten vielä lohensoutavia kavereita, kuten esim. Junttilan Mika Antasella. Vähän neuvoa ja antanut niilipitteitä ja M-jaksin pojat kansan. Ei niiden ja M-jaksin pojat ja näin on, että ei se turhaan se lippis oo päässä siellä. Mutta näin minä tuon teen vielä, niin ottaa vielä kärryillä siinä. Mielata illalla tämä YouTuber Part 1.